No niin, vittu morjesta taas pitkästä aikaa. Se on liepoa ja se on vittu kaikkea pitää olla. Siis levy kaupoissa toinen 12 vittu tip tap keskiviikko. Mulla on siis yksi kysymys. Onko siellä häviäjiä vai onko siellä voittajamestareita? Levyn maailmanmestaruuspaketit nyt myynnissä www.petrinygard. Oho, purkkamäärä lähtee. petrinygard.com. Elikkä pronssia, siellä on hopeeta, siellä on kultasettiä, siellä tulee tarraa, rintanappia ja tiedätkö, pipoa ja kaikkea siis spessukamaa, mitä ei saa muuta kuin näissä, tiedätkö, maailman mestaruus, tiedätkö, paketteista. Tää on vittu 95 taas. Ai niin, te ootte kysynyt niistä paidoista. Tämmöstä liapopaitaa te ette saa. Mutta siis teepaidat on tulossa myyntiin siis perjantaina 20.11. joo. Vittu mä oon ihan sekasin näissä päivissä, vittu morjes. Elikkä vittu tuleeko sieltä nyt 4 vai 5 erilaista paitaa? Ja siis kaikkea pitää olla erilaisia, kaiken näköistä. Jos joku ei nyt usko vielä, niin uusi biisi, uusi video. Siis vitun päräyttävä biisi, video tulossa keskiviikkona 25.11. Keskiviikko. Kyllä. Mitä vittua vaan on biisin nimi. Vähän katot, tiiäksää, laivasettiä. Ja kun laivalla on, tiiäksää, kivaa, lähdetään vähän laivalle keinuttelee. Ja tiiäksää... Hei. Mitä vittu? Ei vielä. Vittu, mitä vittua ne nörtit siellä nyt vittu keului? Ei nyt vielä laiteta sitä vittu videoa sinne, kun tiiäksää 25.11. Mitä vittua vaan? Tai siis biisivideo, no se on oikeastaan vittu, se on niinku vittu elokuva. Se on oikeastaan 2 se on vittu elokuva. Ei vittu. Eli www.petrinygard.com. Siis ja maailmanmestaruus. Tää on maailmanmestaruus paskaa. Tää on maailmanmestaruus paskaa, tiiäksä, The Gliderin. Viska, tsemppa, viska, jee. Alte vihaa. The Glideri. Vittu, mori. Mos.